No niin, sitten tämmönen äkkäänen äkäänen ja äkäänen levyarvio. Ja tässä nyt ensimmäistä pitkän perjantain, hyvää pitkää perjantaita vaan kaikille. Axel Rudi Spell on kyseessä ja kaverihan on todellakin kouritunut meidän metallikitaristi. Siis ne, jotka kuuntelee metallia, ne tietää sen tyypi. Niin sitä tyypistä sen verran täytyy sanoa, että sehän on minun tietääkseni ollut erittäin monessa bändissä mukana. Nyt kun on sen verran kuitenkin, en ole ihan varma, mutta oliko Scorpionsissa tai näin, muistelen. Mutta joka tapauksessa niin Axel Rudi Spellin uusi levy Lost X, III, oliko V, on se levyn nimi, niin 10 kappaletta ja mukiin menevä sopivat biisit, ei hyvin, hyvin pitkiä biisiä. Tosiaan, niin miten sen sanois, tyypillistä heavy metallia, saksalaista teutoni heavy metallia. Axel Rudi Spellillä on aina sattunut olemaan jotain vierailijoita ja on kyllä tässäkin levyssä, mutta minä tästä nyt teen tämmöisen nopean, nopsakan arvostelun, kun itse olen kyllä kuuntelin levyn eilen yöllä. Oli semmoinen extempore, pikkunen paikasta A paikkaan B. No, kilometriä kertyi melkein toista sattaa. Niin siinä kerkisi kuunnella, niin kun kuuntelin ton Axel Rudi Spellin levyyn siinä ajaessa. Mukin menevää rockia, heviä, heavy rockia. No, kyllä sitä sanotaan heavy metalliksi ehkä enemmän. Ja hard rocki sillä välillä. Mutta joka tapauksessa kaveri on kyllä todella loistava kitaristi ja hallitsee sen kitaransa aivan suverenisen hyvin. Tämmöistä keväistä mahtavaa musiikkia tämä Axel Rudi Spell on. Hänellä on aika paljon näitä levyjä. Melkein vuosittain on tehnyt albumin omalla nimellään. Sitten muut projektit siihen päälle. Niin ei voi sanoa, että työläs kaveri on kyllä kyseessä. Ja mitäpä tästä muuta sanomaan kuin, että kattokaa YouTubesta Axel Rudi Spell ja tämä uuden levyn biisistähän on tullut videoja ja tainnut tulla 2 videota. Tässä on semmonen kaveri kyllä, että tää kerää niinku ristiriitainen kaveri, että kerää niinku tunteita siinä mielessä, että toiset tykkää, toiset vihaa. En vaan tiedä miksi vihaa. Koska metallimusiikkihan on semmonen, että sitä joko tykkää tai ei, mutta siis mikä tässä olisi niinku semmoista mitä vihaa. Esimerkiksi jos mietitään niinku Yngwie Malmsteen, niin sillähän on niitä fania ja sitten on niitä, jotka todellakaan ei tykkää Yngwien. Yngwien ihmisenä itsessään on niin saatanan itseään tänä oleva persona, että sekin nyt ehkä suomeksi sanottuna niin jotakin voisi vituttaa. Mutta Axel Rudi Spell ja Lost X II V, jos se nyt oli, niin eiku vaan kuuntelun ihmeessä. No tämä on keskinkertaista parempaa, mutta siis, no sano, ollaanko, sanotaanko, että 4/5 vai 3/5? No kyllä sanotaan 3/5. Hyvää musiikkia matkaa jossa. Semmoisia tiettyjä biisiä kun miettii, niin esimerkiksi sit se ensimmäinen biisi, niin no sehän on aina semmonen intropohjainen. Mut sitten niinku toinen ja mun kolmas biisi, niin on jo sitä sitten semmoista hyvin tyypillistä saksalaista heavy metallia. Sanotaan hard rockia. Sanotaanko, että Scorpionsin tapaista hyvin paljon Scorpionsin tapaista ja tällaista. Mutta siis niin kaverihan on tosi lahjakas. Nyt vaan ei nyt niin kuin ole tässä mitään muistiinpanoja tästä arvostelusta. En nyt, tää on niin kuin ihan vaan veettä tälleen kylmiltään, että kyllä kotona aina tullaan tehty, mutta kun nyt on niin saatanan kiire ollut ja nyt ajattelin tänään tehdä että pitkän perjantain arvostelu hässäkään ketjun, niin nyt tässä ensimmäisenä tämä Axel Rudi Spell tuli eilen kuunneltua. Sitten on kuunnellut tänään semmoista bändiä ja siitäpä minä sanonkin sitten sitten lisää. Mutta nyt tästä kun oli puhetta, niin Axel Rudi Spell, niin 3/5, ottakaa kuunteluun.
kaveri on tällä alalla mestari, kuuluu siihen ykköskategoriaan, mitkä osaa tehdä biisejä. Eikä tee puuduttavia biisejä, että sen voi sanoa, että biisit ei ole puuduttavia ja kaikki levyt ei ole samanlaisia. No niin, olen puhunut, heippa.